hetkeksi ja sulle rupia. Näin se menee. Sana päätä pelkertää, mitä tästä käteen jää. Sulla on kyllä käydessä, kunhan ei jää asumaan. Lähtee liiton tulle mukana. Mitä? Hetkeksi en sulle rupia. Iäksi en sulle kelepaa. Hetkeksi ole sulle huvia. Nyt on vieras rakuvia. Miks polttaa reissukassa talot maat? Lähdin tänään eilen niin monta kertaa ennenkin. Sain sanotuksi sulle viimeinkin. Hetkiksi en sulle rupia. Tiiäksi en sulle kelepaa. Hetkiksi olen sulle huvia. Lento viedä saada kuvia. Se ainainen oli ohi. On aina yhtä kylmä ja viitävä, etkö meinaakaan hidastaa. Mitä menee? Hetkiksi en.